olemme Jyskijärven kylällä täällä Vienan Karjalassa ja tutustumassa tähän Karjalan elämään ja ennen kaikkea myös hengelliseen elämään täällä. Tämä on mielenkiintoinen paikka, tämä Jyskijärvi, tämä on semmoinen Karjalan helmi. Täältä löytyy ihan sitä alkuperäistä Karjalan rakentamista, kauniita taloja ja jokien varret on täynnä oikeastaan näitä taloja, jotka on tietenkin tehty tähän sen tähden, että kalaa saadaan tuolta joesta ja paljon siellä aina veneitä kulkeekin. Jyskijärvi on kolmella eri saarella, Dobrinninan saari, Antikainen ja Vihersaari. Ja voi sanoa, että tämä on sellaista alkuperäistä aluetta, missä moni turistikin viihtyy. Ja Jyskijärven ihmiset on ihania karjalaisia ja myös venäläisiä. Täällä voit löytää jotain sellaista, mitä ehkä oli jo ennen sotiakin, aistia sitä ilmapiiriä ja asioita, mutta me haluamme olla tutustumassa tähän Vienan karjalaisten elämään ja siihen hengelliseen elämään ja julistamassa myös tällä matkalla sitä Kristuksen sovitustyötä, missä ei ole raja-aitoja ja missä Jumala anteeksiantamus voisi koskettaa meitä henkilökohtaisella tasolla, mutta myös kansakuntina voisimme olla siunaamassa toisiamme. No voi sanoa, että itse asiassa tämä on Jumalan ihme, että me täällä ollaan. En koskaan elämässäni minä ajattelu, että koskaan tekisin mitään Venäjällä, koska se oli aina vaan semmoinen suuri pelottavuus lapsena siellä jossakin rauta esiripun takana, joku pelottavuus, jonka puolesta todella paljon rukoilimme. Mutta se on Jumala, joka on vaikuttanut meidän tuomisemme tänne. Yhdeksänvuotiaana minä istuin hengellisessä kokouksessa ja siellä puhui eräs lähetystyön tekijä, joka oli ollut pitkän päivätyön Siamissa. Eli siihen aikaan tämä Thaimaa oli nimeltänsä Siam. Ja hän puhui lähetystyöstä ja silloin Jumala laski minun sydämeni lähetyskutsun. Ja minä tiesin, että eräänä päivänä minä teen jotakin hänen valtakuntansa työssä. Ja ilman muuta ajattelin, että se minun lähetysmaani tulee olemaan Thaimaa. Ja minä luulin ihan aikuiseksi asti, että minä eräänä päivänä olen työssä Thaimaassa. Joten minulle olikin kauhean suuri yllätys, kun meidän tämä työkenttämme olikin tässä paljon lähempänä, eli tässä Karjalassa. No se oli muistaakseni 88 oltiin tuolla Raamattuopiston talvikurssilla ja siellä minä kyselin Jumalalta, että mitä minä voisin tehdä Jumalan valtakunnan työ hyväksi ja sitten eräältä mieheltä, joka ei minua tuntenut sen tarkemmin, niin tuli semmoinen profeetia, että se on semmoinen asia, että sinun mieleen ei ole koskaan ajatukseen astunut tämmöinen asia. Ja minä mietin silloin, että no kyllähän mä tiedän kaikki nämä evankeliumin työt, mitä voi tehdä Jumalalle, että mikä se voisi semmoinen olla. Ja sitten 91, kun tultiin ensimmäiselle matkalle tänne Jyskijärvelle Vienan Karjalaan, niin, ja kun nuo rajat aukesi, niin ja sitten siitä lähti tämä työ niin kuin eteenpäin, niin on monesti tullut mieleen, että ei ikinä maailmassa ole tullut minun mieleenkään, että minä joskus tekisin Venäjän Karjalassa tämmöistä hengellistä työtä, ja koska se ei ollut mahdollista silloin Neuvostoliiton aikaa. No, lähetysnäky tänne Karjalaan alkoi siitä, kun me olimme silloin vuonna 1991 tuolla Kepan kylällä, ja sinne tuli istui kokouksessa sellainen mummo. Siellä oli muitakin ihmisiä tietenkin, mutta varsinkin tämä mummo jäi mieleen, kun hän siellä kuunteli ja Matti kertoi siitä, miten Jeesus, Jumalan poika, on tullut maailmaan. Hän syntyi navettaan ja selitti oikein sellaisten niin kuin lapsille tarkoitettujen kuvien kautta tätä, miten Jeesus tuli tänne maailmaan. Niin sen kokouksen jälkeen tämä mummo nousi seisomaan ja sanoi, että no mitä kummallista siinä on, jos joku poika on lievähän syntynyt. Ja hän ei muistanut sen pojan nimeä ja kysyi vielä yleisöltä, että mikä sen pojan nimi oli, mistä tuo mies äsken pakisi. No ne auttavat häntä, että no sehän oli Jeesus. Ja sitten mummo ihmetteli, että
Minä en ymmärrä, miten Suomesta asti tullaan kertomaan semmoista tarinaa, että joku poika on syntynyt navettaan. Että meillähän ennen vanhaan kaikki lapset synnyttiin lievään. Siinä ei ole niin mitään kummallista, että joku poika on navettaan syntynyt ja Suomesta asti tullaan sitä kertomaan. Niin se hetki oli se, kun minun sydämeni laskettiin lähetyskutsu juuri Karjalaan. Koska minä olin rukoillut monta vuotta, että minä saisin tehdä työtä sellaisessa maassa, missä on niin kuin tämmöinen pioneerityö, että ihmiset ei ole kuulleet Jeesuksesta mitään. Mutta minulle itselleni oli todella suuri yllätys, että tämä lähetyskenttä oli ihan tässä rajan takana. Pyhä Henki on ihmeellinen. Hän voi vuodattaa meidän sydämiimme rakkauden. Se rakkaus on sellainen, joka ei tunne kansallisuuseroja. Olen itsekin saanut sen kokea omassa sydämessäni. Ensimmäisellä Karjalan matkalla se jo tapahtui. Tännekin jäi kappale sydäntä. Tuo rakkaus voittaa kansallisuuserot ja kielimuurit ja myös sellaiset kulttuuritaustat. Se menee vain ihmiseltä, sydämeltä toiselle. Jumalan rakkaus, joka muuttaa meitä. Uskovat, me tarvitsemme toisiamme. Meidän tulee löytää tuo yhteys ja tuo rakkauden voima. Ja sen kautta me voitamme vihollisuuden ja ne esteet, jotka estäisivät Jumalan valtakunnan leviämistä. Nyt on aika rukoilla. Nyt on ehkä aika paastotakin. Nyt on aika etsiä Herraa, että löytäisimme hänet avuksi oikeaan aikaan. Mä olen yllättynyt, kun luulee lähtemänsä liikkeelle, että voisi antaa jotain siitä hyvästä, mitä todella itse on Jumalalta saanut. Mutta tämä työ on sellaista, jossa aina itse jää saajan puolelle. On saanut niin paljon rakkautta. Ja tuo rakkaus eheyttää, tuo rakkaus parantaa ja tuo rakkaus muuttaa meitä toisiksi naisiksi ja miehiksi. Jeesus Kristus on sama eilen, tänään ja iankaikkisesti. Ylitse kaiken, sä hallitset. Ylitse luonnon, sen kaiken kauneuden. Ylitse viisaiten ihmismielien. Olit ennen kaiken luomisen. Ylitse rikkauden.
Rakkautesi on Karjala on haasteellinen ja mielenkiintoinen paikka. Suomi kokee ja suomalainen täällä jotain ehkä omasta itsestäänkin. Joku yhdistää meitä. Ehkä se on jotain sukulaisuutta. Mutta ennen kaikkea meillä uskovilla on jotain syvempää, joka vielä yhdistää meitä. Se on meidän Herramme Jeesus Kristus. Tuo sovitus, mikä sotien jälkeen on saanut koskettaa ihmisten sydämpiä rajojen molemmin puolin, on luonut sellaisia hengenyhdyssiteitä, mitkä ovat uskomattomia. Se on ihme. Minkälaisia oli ensi hedelmät täällä kylällä? Minkälaisia vaiheita silloin elettiin, kun evankeliumi vapautui täällä ja ihmisiä alkoi tulla uskoon? No silloinhan pidettiin tämmöisiä hengellisiä kokouksia kulttuuritaloilla ja oli meillä myös tuommoinen telttakin ja ihmisiä tuli paljon kokouksiin. Ja nyt muistuu mieleeni tuolla Uudella Jyskijärvellä eräs karjalaismies, kun tuli ensimmäisen kerran elämässään hengellisen kokoukseen ja hän puhui ihan hyvää suomen kieltä ja hän sanoi sitten kokouksen jälkeen, että tämä asia on meiltä puuttunut täältä Neuvostoliitosta, että tämä on se niin kuin tärkeä asia. Ja kun hän tuli sitten toiseen kokoukseen mukaan ja siellä hän antoi elämänsä Jeesukselle ja hän on vielä mukana, hän on yli 80 mies ja hän on erittäin uskollinen kokouksessa kävijä ja kirkossa kävijä. Mutta kun minä sain tavata Jeesusta ja kun hän tuli minun elämään ja se tapahtui vuonna 1993 ja minun ennen siitä kun minä tulin, äiti paljon rukoili minun puolesta, kun hän oli uskovainen ja hän rukoili. Ja kerran me oltiin kylässä, meillä oli loma ja me oltiin kylässä hänen luona ja siellä tuli sitten kokouksen, on käyty kokouksessa ja kokouksen jälkeen hänen taloon tultiin teitä juomaan uskovaiset veljet ja siskot ja me saatiin seurata, kun heillä on keskenäinen ilo ja rakkaus ja rauha. Ja minä ihmettelin, kun seurasin heitä, minä ihmettelin, että mulla puuttuu sitä, mitä heillä on. Ja ei tarvitse juua viinaa, ei ole pöydässä pullojakin, mutta silti heillä on ilo, rauha, semmoinen rakkaus keskenään, jotta mulla tuli sydämellä semmoinen kaipaus, että minäkin haluan tätä iloa, minäkin haluan rakkautta ja minä haluan samaa, mitä heillä on, mutta mulla ei ole. Miten minä saisin sen? Ja he puhuttiin Jeesuksesta, puhuttiin pelastuksesta, että Jeesus pelastaa, antaa kaikki synnit anteeksi. Ja hän antaa ilon, rakkauden ja rauhan. Ja me saatiin siinä tosi ihana hetki meillä oli. Ja minä huokailin vain sydämessä Jeesukselle, että jos Jumala sinä olet, niin minäkin haluan tätä rakkautta, kun heillä on. Ja tätä iloa minä kaipaan. Voitko kertoa vielä siitä, että minkälaista on tehdä niin kuin työtä ihmisten parissa, jotka ei oikeastaan välttämättä tiedä yhtään mitään Jumalasta?
No kyllä se tietysti, kun itse on aivan pienessä saakka kuullut näitä Raamatun asioita ja tuntenut niitä, niin oli vaikeaa tietysti niin yksinkertaisesti lähteä selittämään, että mikä on Jumalan pelastussuunnitelma ihmistä varten ja Jeesus tuli maailmaan. Ja, että se pitäisi niin mahdollisimman yksinkertaisesti, niin kuin lapsetkin ymmärtäisi ja kaikille aikuisillekin piti alussa kertoa ihan havainnollisesti, että mikä on Jumalan suunnitelma ihmisen pelastamiseksi. Ja minä menin. Minä koin, että jotakin tapahtui, jotta siellä on kokous, kuulin ja minua tuli halu mennä siihen kokoukseen. Suomalaisia oli kolla ja siinä oli tulkija. Minä lähestyn hänen ja kysyn, että saapiko täällä pelastua? Ihan kyllä, täällä saapi. Se on hyvä paikka, ihan oikea paikka, kun sinä tulit. Minä siksi kysyn, kun se oli kulttuuritalo, että onko se sama paikka, jossa saa pelastua. Ja sitten, kun minä istun kokouksessa ja sain semmoisen kutsun herralta, että Herra nyt kutsuu. Ja minä tiesin sen, että Jumala kolkuttaa minun sydämen oveen, että hän kutsuu minua pelastukseen, armon pelastukseen. Ja minä siinä vähän viipyn ja koin sen, että kyllä minä olen nyt syntinen näin, että ei koskaan ollut mulla semmoista, että en minä ole ollut semmoinen ihan paha näin, mutta silti se oli niin, että Pyhähenki on tehnyt minusta semmoisen syntisen naisen ja minä tarvitsin pelastuksen. Se tietysti oli vaikeaa, että saada se niin yksinkertaisesti ja kaikki Raamatun sanat selvittää, että mitkä meille on itsestään selvyyttä, että vanhurskauttaminen ja tämmöinen, että mitä se tarkoittaa niin kuin käytännön elämässä. Että siinä varmaan on meillä vaikeuksia ollut, että pitäisi tuoda se niin, että jokainen ymmärtää sen, että mitä se tarkoittaa. Minä menin sinne esille ja minun puolesta rukoiltiin, julistettiin anteeksi antamus. Ja minä sain kokea, kun Jumala tosi on antanut anteeksi kaikki minun synnit ja täytti minun rakkaudella, ilolla. Se oli mahtava. Semmoinen rauha ja lepo tuli sisimmään, miten minä olen kaipannut sitä rakkautta etsimässä maailmassa, mutta maailma ei anna sitä rakkautta, mitä aina säilyy sisimmässä ja aina tuopi semmoinen ilon ja ilon mielen. Ja se jaksaa, että ilo Herrassa on minun väkevyyteni, Jumalan sananen puhuu ja se pitää paikansa, se on tosi näin. Ja semmoista se oli, että sitten kun minä tulin uskoon ja sitten mentiin sitten siihen kylään, missä me asutaan, siihen Kalevalaan ja siellä sitten jatkoin sen tämän tien ja olen ollut kokouksissa ja rukoilin tämän työn tehtävästä, jotta Jumala antaisi, kun haluaisin hyvällä mielellä häntäkin palvella siitä, kun hän niin paljon antoi mulle. Minä sain kokea niin paljon rikkautta, sisimpään rikkautta, mitä hän on antanut mulle ja silti minä haluan häntä palvella. Miltä se tuntuu, Kati, kun näkee sitten myös sen, että Jumala antaa valon noihin tilanteisiin ja ihminen syntyy uudesti ylhäältä ja tulee Jumalan lapseksi? Siis se on niin valtavan iso asia ja niin ihana asia, että ei palkkapäivää täällä maan päällä, niin ei voi ollenkaan verrata siihen. Siis se antaa niin, kuin niin suuren riemun, kun tajuaa se, että ihmisen elämä muuttuu. Ja se on jopa niin iso asia, että tuntuu aina, että niin kuin tämä on niin, kuin niin minun juttu, että vaikka minulle tarjottaisiin niin kuin minkälainen työ, minkälainen palkka, niin se jää mulle niin kuin kakkosasiaksi tämän asian rinnalla. Kun meillä oli täällä Jyskyjärvellä, pidimme pyhäkouluja ja sinne tuli varmaan noin 20, vähän alle, vähän yli niitä lapsia ja sillä tavalla. Mutta ehkä eniten me olemme tavanneet näitä lapsia ihan tässä arkielämässä, kun he tulevat tänne meitä tapaamaan ja monet tulevat pyytämään vanhemmille ruokaa tai itsellensä, koska on huono tilanne perheessä, että heillä ei ole mitään syömistä ja alkuun me tutustumme heidän kanssaan juuri näin, että he tulivat pyytämään syömistä. Herra, kun pelastui muut ja minä rukoilen häntä, että Jumala antaisi seurakunnassa työn tehtävää ja että minä saisin häntä palvella.
Ja Jumala tuli ilmestymään minulle unen kautta. Ja minä kerran sain nähdä ihanan semmoisen unen, jossa ilmestyi minulle. Minä sain nähdä semmoisen kuvan, jossa oli paljon lapsia. Ja minä heille kerron Jeesuksesta. Ja sellaisella ilolla mielellä minä kerron heille, että Jeesus rakastaa. Ja kun minä heräsin, että olipa ihme, että mitä nyt minulle piti tehdä. Ja tämmöinen minulla on niin kuin annettu näkyjä unessa. Ja minä sitten vain puhuin Juntusen Matille, että tämmöinen oli une. Ja Jumala, minä rukoilin ja Jumala vastasi tähän rukoukseen. Ja sitten Matti siunasi minut ja sanoi, että Jumala kutsunut sinun lasten työhön. Ja minä vain siitä, että kyllä, näin se on. Ja suostun siihen, koska ennen ollut siinä lasten työssä. Ja että miten hän nyt menee. Ja minä menin pyhäkouluun, tavasin siellä lapsia. Kun minä tavasin, minä koin, että se on tosi minun tässä paikka. Ja minulla tuli sellainen rakkaus näitä lapsia kohteita, että tuli semmoinen varmuus siitä, että Jumala haluaa käyttää minut ihan tässä paikassa, tässä tehtävässä. Ja näin se alkoi minun työ. Nyt tämä työ on siirtynyt Jyskyjärvelläkin niin kuin paikallisten käsiin. Miten se tie kulki sinne, että on kasvanut omia vastuunkantajia? No tuonne Sortavalaanhan perustettiin silloin 90-luvulla Raamattu-instituutti ja siellä ruvettiin niin kuin kouluttamaan pastoreita ja saarnaajia sitten täältä Karjalasta ja ympäristöstä täältä, ja sinnekin Kalevalasta lähti Aleksi-niminen nuori mies, ja siellä hän tapasi Anjan, ja he menivät naimisiin, ja he molemmat valmistui sieltä Raamattu-instituutista. Ja sitten he olivat kahtena talvena tässä Jyskyjärvellä, niin kuin muutaman kuukauden tässä hengellisessä työssä, ja sitten he muuttivat tuonne Kostamukseen, ja minä ymmärsin, että he ei niin kuin kuitenkaan halua jää koko aikaa se evankeliumin työhön, mutta sitten he itse soittivat meille tai antavat puhelinnumeroita soittaa heille, ja he sitten kertoivat, että Jumala on puhunut heille, että tämä paikka olisi heidän paikka tulla Jyskyjärvelle evankeliumin työhön. Ja nyt he ovat olleet täällä jo muutaman vuoden. Tällä hetkellä täällä on omat työntekijät, jotka vastaa tästä hengellisestä työstä. Ja heillä on monipuolista ohjelmaa, on lasten ohjelmaa hyvin paljon, koska tämä Anja rouva on koulutukseltaan opettaja ja hänellä on hyvin oikein hyvä asenne lapsiin. Ja erikoisesti tähän lapsityöhön on panostettu tällä kylällä, mutta myöskin vanhemmille on toimintaa joka sunnuntai. Lapsi oli siinä roskalaatikossa jotenkin ehtimässä, ja minä rupesin lähestymään ihan heti häntä kohti, ja kun hän huomasi sen, se nopeasti juoksi siitä pois ja minä häntä jälkeen, mutta eihän minä kerinyt häntä tavata siitä. Sitten me jatkettiin matkaa ja minä rukoilin, että Jumala, anna mulle semmoinen mahdollisuus, että minä saisin tavata sen lapsen, että minä saisin pyytää häntä tulemaan kokoukseen ja kertoa hänelle Jeesuksesta. Ja tämmöinen oli rukous, kun me mentiin kotiin, ja se oli päivä, ja siellä iltapäivällä jo minä menin tiskaamaan astioita, ja yhtäkkiä se laskeutui Pyhä Henki, ja minä rupesin puhumaan kielellä. Ja mulla muistutti semmoinen asia, yksi nainen minulla tuli mieleen, jostakin minä kauan sitten olen tavannut, ja mitähän tuo tarkoittaa nyt tämä nainen, ja muistin hänen nimen, ja yhtäkkiä, että missä hän tuo asuu, ja sain nähdä semmoisia kerrostaloja, jotta niin kuin näytettiin se paikka, missä hän asuisikin. Oli se tosi ihmeellistä, ja minun äiti oli justis kylässä meillä siinä, ja minä kerron hänelle tämmöisen asian, jotta nyt täytyy lähteä. Hän sanoi kauhean, että kun ilta myöhään on ja 9:30, että minne me mennään, ja pimiä on. Oliko se syyskuun vai no, pimiä oli ilta, ja minä sanoin, nyt tässä ei voi mitään, kun pitää mennä. En tiedä, mitä siellä meitä odottaa, mutta käydään sen etsimään sitä naista. Maria hänen nimi olikin. Ja sitten me otettiin muovikassi jotakin vaatteita, jotta käydään tervehtimään häntä. Ja
Ja kun me mentiin sinne ja tosi minä mentiin siihen, missä on ne kerrostalot ja tosi oli semmoinen paikka, missä, miten minä sain nähdä siinä. Ja me kun mentiin siinä, se oli miten sen toinen kerros siinä talossa ja me kun koputettiin siihen ove ja kun minä avain sen oven ja kuule se lapsi, joka oli siellä roskalaatikossa, se istui siinä uunin vierellä ja se kun pelkäsi mua, että tämä täti kuitenkin on hänet tavannut ja se nopeasti juoksi sen uunin taakse sinne piiloon ja se äiti tulee ja tervehti meitä ja huumasi sitä poikaa, että mitä hän tuolla tapahtuu ja kutsui häntä tänne ja se ei mitenkin tule sieltä ja minä lähestyn häntä, että älä pelkää, minä en mitä halua sulla pahaa, mutta haluan kutsua sinua kokoukseen ja Jeesus rakastaa sua ja tule vaan ja näin se me saatiin tutustua sen pojan kanssa ja hänen perheen kanssa ja seuraavaksi se tuli kokoukseen ja oli siinä pyhäkoulussa ja näin se alkoi se työ, että Jumala tässä ihmeellisellä tavalla se niin kuin johdatti tämän tilanne näin. No yksi jäi minulle mieleen, kun meillä oli tämä rakennusvaihe ja siihen tuli just sitten, me olimme itse syömässä ja siihen tuli semmoinen oikein ryysyläinen mies ja hän oli kovassa humalassa ja mä laitoin hänelle syömistä niin kuin muutkin siinä söimme ja ajattelin vielä, että mitähän tuostakin miehestä tulee, että onko tässä niin kuin mitä järkeä tuommoista syöttää. Mutta Jumala näki sen asian jo silloin, että juuri se, että me otimme hänet ihmisenä vastaan. Se oli tosi suurta puhetta hänen sydämelleen ja myöhemmin tuo mieskin tuli uskoon. Jumala niin kuin myös avaisi sen, että lapset tarvitsevat ruokaa. Monet heistä ei ole saanut aamupalaan tai iltapalaan, kun on tosi alkuun. 96 ja 7 vuonna oli semmoinen köyhyys. Ja me vain tämäkin asia saati hyvin menemään, jotta oli aina ruokaa. Kun me puhuttiin tästä Matilla ja hän suostui siihen, että kyllä me annetaan ruokaa lapsilla. Ja meillä hyvät keittäjät oltiin aina lauantaina ja me saatiin lapsilla antaa ruokaa. Ja näin se oli tosi ihmeellinen asia, kun me saatiin olla näin Jumalan työssä ja Jumalan käytössä. Tänä iltana täällä Jyskyjärven helluntaiseurakunnan rukoushuoneella alkaa hengellinen tilaisuus. Lapilahden helluntaiseurakunta on talkootyönään rakentanut tämän mahtavan rukouksen talon tänne keskelle Karjalan kylää, jotta ihmiset saisivat kuulla elävää uutista Jeesuksesta Kristuksesta. On mielenkiintoista nähdä ja kuulla tämän illan sanomaa ja sinäkin ehkä pääset osalliseksi siitä. Työtä, ja se on ollut sitä oikein alusta alkaen. Jo ennen kuin me aloitettiin tätä työtä, niin meidän seurakunnassamme eräälle naiselle annettiin semmoinen profeetia, että teille avautuu lähiaikana semmoinen hedelmällinen työ, jota te saatte vaan ihmetellä, että minä annan siunaukseni sille työlle. Ja niin kuin meitä niin kuin vahvistettiin, ja me ei itse tietty vielä siitä silloin, että se on juuri tämä työ.
tapauksen, missä Herra on ilmestynyt ja parantanut jonkun sairaan. Kyllä, kun kerran me sinun kanssakin käytiin siihen taloon, jossa oli Sveta nimeltä, se äiti, se nainen ja sen naisen tyttöhän se tuli meitä pyytämään, että tule sinne meidän taloon, että rukoiltaisiin äidin puolesta, kun hänellä on selkä niin kipeä, ei se pysty hoitamaan meitä ja ei se pysty mitään tekemään. Ja me mentiin siihen taloon ja siellä vain tavattiin se nainen, se oli pedissä ja se valitti vain, että se ei pysty, ei jaksa nousemaan, kun on selkä niin kipeä ja onko hänellä kuukausi ollut niin kipeä selkä, että hän ei jaksa mitään. Ja sitten me rukoiltiin ja jätettiin hänen sitten siihen Herran käteen ja jätettiin ruokaa, mitä me on tuotu siihen ja jatkettiin matkaa, mitä Jumala on johdattanut, minne Jumala sitten on meitä johdattanut. Ja sitten seuraavana päivänä tuli mieleen taas tavata se henkilö, taas käydä siihen perheen, että mitä kuuluu hänelle. Ja kun me tultiin sinne ja huomattiin, että se seisoo siellä ja ja paistaa lettuja. Se on mulla hyvää kuuluu. Mulla selkä on parempi selkä ja me kiitettiin siitä Herraa ja siunattiin vielä sitä näistä. Mutta haluan huomata senkin, jota ennen sitä, kun me nyt oltiin käymässä siinä talossa, että 3 vuotta sitten tai enempikin, hän oli tosi kauhean juoppo. Ja Jumala laski kerran myös sydämellä häntä. Ja minä jotta mitä hän toi merkitsee, että pitäisikö mulla käydä hänen luona tavata. Se oli ilta, myös iltapäivä. Ja minä vain siinä, jotta viipyn vielä, mutta ei tullut sellaista rauhaa, että se oli... Kuitenkin se oli sydämessä se nainen, että nyt pitää käydä kylässä ja tavata sitä henkilöä, että mitä hänelle kuuluu. Jota minä menen sinne ja huomaan, että se on kauheassa juovuksessa siinä, että tuli semmoinen ajatus, miten minä tässä tein, että kun hän on niin humalassa. Ja se kun minä kun avasin oven ja hän kun sai nähdä ja se huusi, että Luuda, että onpa mukava, kun minä muistin sinua ja mistä sinä tähän ilmestyt. Minä sanoin, no se Jumala vain on lähettänyt mua tähän ja en tiedä mitä varten, mutta näin se on, että nyt ollaan täällä. Ja hän kun rupesi itkemään katkerasta, jotta mulla niin on, minä niin haluan saada vapauden tästä viinasta, jotta en tiedä, miten minä pääsisin tästä pois. Ja toisin hänellä oli sellainen halu päästä tästä orjun kahlesta, tästä orjun viinasta. Ja sitten minä sanoin, että me mennään ulkona ja jospa minä siellä pihalla rukoillaan ja emme pysty mitään auttamaan. Minä en pysty auttamaan sua, mutta vain Jumala pystyy. Ja mulla oli vielä se, että ensi kertaa minä rukoilen tästä tämmöisestä naisesta, joka on kauhean juoksissa ja silti uskalsin sen tehdä. Ja minä rukoilin häntä ja sitten jätin myös Herran käteen, jotta Jumala voi tosi tehdä ihmeitä. Ja sitten kun minä viikon päästä tavasin taas häntä ja hän tervehti ilolla mielellä ja sanoi, mitä kuuluu, hyvää kuuluu, kun minä sain vapauden, että ei tarvi enää käydä kaupassa ja ostaa viinaa. Jotta se tuli aamusta, kun minä heräsin, minä en ihan oksennin, tuli niin kuin oksennut siitä, että se haju vielä oli siinä pirtissä, siinä huoneessa, missä me oltiin. Ja minä heti siivasin kaikki ne pullot pois, että ei enää käytetä. Ja tähän asti hän on vapaana. Kiitos Jumalalla, kiitos Jeesuksella. Jeesus auttaa, kun me pyydetään, uskotaan siihen, mitä me pyydetään, niin se varmasti tulee auttamaan. Herra on suuri ja väkevä, ihmeellinen Jeesus. Se on sama eilen, tänään ja ikuisuudessa. Halleluja! Jumala on suuri ja väkevä, on elävä Jumala meillä. Herra, Jeesus on Herra. Jeesus on Herra. Se auttaa. Не его воля находиться просто в деревяшке или в камне, но его воля находиться в сердце человека. Потому что Он и назвал нас, в Священном Писании говорится, что наше тело – это Его храм, где Дух желает жить. Mä oon seurannut, Kati, sun palvelutyötä. Yleensä kylän lapset ja mummot, ne on kohta sua täällä halailemassa ja hakee sun läheisyyttä ja kaipaavat jotain siitä, mitä sinulla on. Miten, Kati, tällainen rakkaus syttyi sun sydämeen? Pystyt sä määrittelemään sitä mitenkään? Muistan aivan selvästi, kun Jumala antoi minulle semmoisen ihan omalaisen rakkauden näitä kylän lapsia kohtaan. Se rakkaus ei tullut minusta, niitä likaisia, rääsyisiä lapsia kohtaan,
Ja jopa kylän mummutkin ja kaikki sanovat, että miksi te tuotte sinne kirkkoon näitä tällaisia kurjia, työttömiä ja juoppoja lapsia. Mutta kun Jumala laski minulle sen rakkauden, niin niitä vaan tuli ja ne, minun syliini on ollut täynnä niitä lapsia ja tulee varmasti olemaankin. Ja sillä tavalla tapasimme paljon ihmisiä ja saimme jakaa näitä materiaalia, heidän hengellistä kirjallisuutta. И таким образом мы встречали, встретили многих людей и сумели раздать вот эту литературу и материал духовный. Ja muutamalla kylällä kuhtuivat tänne kulttuuritalolle ja siellä he esittivät näitä omaa ohjelmaansa ja tämmöisiä kansantansseja meille ensin. Kuinka se tapahtui Ludmilla sitten, että sinä sait tällaisen rukouksen kielen ja täytyit pyhällä hengellä? No se oli myös siinä kylässä, missä äiti mun asuu, siellä semmoinen kylä, kun Vuokinimi oli kokous. Ja minä aina kaipasin sitä, että pyhällä henkiä, että täytyy mullakin saada se pyhän henki, jotta kun Raamatussa on luvattu, jotta se luvataan jokaisella Jumalan lapsella. Ja totta kai senkin mulle kuuluu. Ja se oli niin, kun minä menin kokoukseen ja mulla oli se mielessä, että miten minäkin saisin sen pyhän henkin kasten. Ja kun minä olen kokouksessa ja juuri minua varten se kokous on niin kuin tehty, että minä koen sen, että minulla se puhuu, se saarnamies, joka minä en tunne ollenkaan sitä miestä, mutta se puhuu minulla tästä pyhästä hengestä ja kastesta. Se oli ihmeellistä ja onkin ihmeellistä, kun me mennään kokoukseen. Jumala tietää sinun sydäntä ja rupeaa puhumaan julistajan kautta ja saarnojen kautta ja pastorien kautta, että mitä sulle pitää tehdä ja kysymyksiä tulee vastauksia. Se on tosi ihmeellistä, jotta he ei tiedä, mistä he puhutaan, mutta me tiedämme, että se on minua varten nyt. Ja sama asia siitä pyhän hengen kastesta, että minä mietin ja rukoilin. Ja sittenkin kokouksen jälkeen lähestyi yksi mies ja sanoi, että haluatko täyttää pyhällä hengellä? Ja haluan. No niin, tänään on mahdollista. Jumala haluaa kastaa sua pyhällä hengellä. Kato, kun hän ilmoitti sille miehelle, joka saarnasi, jotta tämä nainen haluaa. Niin siksi hän lähestyikin minua. Ja se oli niin, että he lasketti minun päällä kädet ja rukoilti. Ja minä täytyn sillä hetkellä. Mulla tuli vain uusia kieliä, mitä se merkitseekin se. Kastamme pyhän hengen kaste, kun me puhutaan sitten uudella kielellä, rukoillaan.
perimätiedon mukaan tämä on Elias Lönnrotin mänty, jonka juurella hän on näitä eepoksia täällä Kalevalan laulumailla kirjoitellut. Tämä tosin on tuolta viereiseltä niemeltä kuljetettu tänne Kalevalan keskustan kupeeseen. Eli olemme nyt Kalevalan kylässä täällä Karjalan laulumailla, mutta meidän etsimämme sisältö on tällä kertaa nämä hengelliset laulut ja ne sydämen sävelet, mitä Jeesus on täällä Uhtualla Kalevalassa saanut tehdä ihmisten elämässä ja sydämessä. Mä, Pauli, huomasin, että sä oot mies, jolla pysyy Raamattu kädessä ja sulla elää Jumalan sana myös sydämessä. Mutta olen sen verran kuule vakoillut sinun elämääsi, että mä olen nähnyt, että sinun kädessä pysyy myös kirves. Olet ollut myös paljon ihan käytännön työssä täällä mukana. Mitä kaikkea sä oot ollut mukana tekemässä? No, tuonne Kalevallaan rakennettiin rukoushuonetta. Se alkoi 1994 ja 2 vuotta tehtiin sitä niin kuin talakoon periaatteella, että Juntosen Matti oli siellä niin kuin tämän projektin vetäjänä ja minä kokosin aina tämän ryhmän ja sitten Suomesta tuotiin aina autolla ja peräkärillä tavaroita ja sitä 2 vuotta rakennettiin, kun se valmistui se temppeli ja sitten myöhemmin 1999 aloitettiin täällä Jyskyjärvellä rukoushuoneen rakentaminen ja sitäkin rakennettiin noin 2 vuotta talakoutyönä. Matin kirkko on enemmän kuin kirkko tai pyhäkoulupaikka lapsille. Se tuli myös ihan kodiksi joillekin lapsille, joilla ei oikein ollut sellaista kotia tai vanhemmuutta. Ja he saivat kasvaa siellä, elää siellä, olla. Kerropa jonkun, vaikka et nimiä mainitsisikaan, jonkun nuoren tai tämän päivän nuoren, mutta entisen lapsen tarina. Miten he sai kasvaa Jumalan huoneessa? Kyllä, se oli näin, että vanhemmat ei pidetty hyvää huolta lapsista ja Jumala asetti meitä niin lähellä siihen asumaan. Me asutaan 200 metriä sitä rukoustalolta ja kyllä niitä lapsia oli paljon silloin ja ei ollut minne mennä nukkumaankin, kun vanhemmat juotiin ja me useamman kerran on otettu heitä vastaan omaa taloa ja myös siinä rukoustalolla on annettu lupaa olla. Ja niin sehän vain Jumala piti hyvän huolen heistä, että he on säilytty uskossa ja kasvettu ja saatu hyvät ammatit ja yliopistossa on opiskellut ja näin se Jumala on auttanut meitä kaikkia yhdessä ja lapset on säilytty uskossa ja nyt heillä on nuoret uskovaiset ja heillä on jokaisella heistä on oma seurakunnassa työpalvelustehtävä, että yhdellä on se rukouskokous, hän pitää sen vastuun ja toisella on nuorten kokous ja hän myös sen vastuun pitää siitä, jotta ja sitten pyhäkoulussakin kasvaa sitten niitä auttajia, jotka pystyvät sitten puhumaan Jeesuksesta, niin kuin jatkuu tämä työ. Ihmisiä on loppujen lopuksi aika helppo tulla uskoon, mutta kuinka sitten, Pauli, on se opetuslapseus, että onko se minkälainen prosessi sinun mielestä, kun olette monia ollut myös opetuslapseuttamassa täällä? No kyllähän se tietysti on, se uskoon tulo tavallaan helppo, mutta sitten se, että päästä kasvamaan uskon tiellä ja lukea Raamattua ja oppia tuntemaan Jumalaa tämän Raamatun kautta ja Pyhän Hengen kautta enempi, että se on tietysti määrätty prosessi. Ensimmäinen on se, että meillä on rukouselämä, että me rukoillaan joka päivä ja luetaan tätä Jumalan sanaa ja sitten joku hengellinen koti, joku seurakunta, missä opetetaan Raamatun mukaista evankeliumia ja mitä Raamattu puhuu. Siellä on Paavalin kirjeet, on hyvää opetusta meille, kuinka tulee kasvaa ja kuinka elää Jumalan seurakunnassa. Ja antaudun kätensä johtavan, kun ne toisi valtias voimakkain, mutta synnin kahleissa. Oi, mieluummin valitsen Jeesuksen, kuin mitään maailmassa. Oi, mieluummin valitsen Jeesuksen, kun suosion pettävän ihmisten. Oi, mieluummin valitsen Jeesuksen, ja iloiten häntä aina seurailen. Miltäs, Pauli, näyttää tulevaisuus Vienan Karjalan hengellisellä rintamalla?
No kyllä tietysti semmoinen rukousaihe, että vielä enemmän nousisi täältä oman kansan keskeltä näitä evankeliumin julistajia ja työntekijöitä tähän evankeliumin työhön. Ja tietysti alkuaikana, kun täällä tehtiin, niin ihmiset oli ehkä avoimempia, mutta nyt on kuitenkin, niin kuin Raamattu sanoi, että joka on todella haluaa uskoa Jumalaan ja Jeesukseen, Kristukseen, niin myös joutuu vainottavaksi, että kaikkihan ei hyväksy sitten tätä uskoa, että tulee uskoa ja lähdetään seuraamaan Jeesusta. Ilman Jeesusta me emme pärjää. Me emme pysty elämään ilman Jeesusta. Siksi kun hän tarvitsee meille joka päivä, niin on tärkeää, että me muistaisimme aamusta rukoilla, että hän johdattaisi meiltä. Että hän avaisi ovia siellä, missä hän haluaa käyttää meitä. Ja nyt on tosi, me matkustetaan paljon nyt ja huomataan, kun Jumala varille meitä auttaa. Ja tullut semmoisia apulaisia, niin kuin ei tunnettujakin ihmisiä, hän lähettää meitä avuksi, jotta semmoisia ihmeitä tapahtuu meidän elämässä, niin kuin parantumisesta, kun me rukoillaan, Jeesus tulee auttamaan, hän parantaa, nostaa ja kantaa, ja tosi se on ihmeellinen, ja näin vain säilytään uskossa, jos me rukouksessa kuljetaan. Minkälainen vastuu olisi Suomen kristityillä vielä suhteessa Vienan Karjalaan? No kyllä se lähinnä myös tämmöinen opetustyö eri seurakunnissa ja sitten tämän, että saataisiin nämä pienet seurakunnat, niin kuin omat työntekijät ja heidän auttaminen sitten, että pystyttäisiin tekemään tätä työtä ja rohkaiseminen näiden paikallisten työntekijöiden, että he jaksaisivat tehdä tätä työtä näillä pienillä kylillä. Viimeisenä tulimme tähän Kostamuksen kaupunkiin, jossa on myös paljon meille suomalaisille tuttuja maisemia, koska suomalaiset ovat paljon rakentaneet täällä 70-luvulla. Mutta edelleenkin me etsimme jotain siitä, mitä Jumala tekee ihmisten sydämissä. Jeesus Kristus on tullut vapauttamaan synnin orjia ja antamaan heille ikuisen elämän lahjan. On ollut riemullista nähdä, miten vireä ja iloinen seurakunta täältä löytyi. Ja oikein sellainen perheväki. Täällä oli valtavasti pyhäkoululaisia ja on nuoria ja on sitten ihan aikuisia ja varttuneempaakin väkeä. Jeesus Kristus on ollut uskollinen ja armollinen rajaseudun asukkaille. Jumala siunatkoon heitä edelleenkin ja siunatkoon tämän ohjelman kautta myös teitä, että saisit sydämeesi tuon saman rakkauden tulen. Jumala, joka kutsuu, hän on uskollinen ja hän on voimallinen tekemään jokaisen ihmisen sydämessä työtä, joka avaa hänelle sydämensä. Hänellä on valta edelleenkin antaa synnit anteeksi ja katkoa näitä synnin kahleita ja antaa meille vapauden elää Jumalan lapsena ja tehdä jotain sellaistakin meidän elämässämme, josta me emme itse eikä alun pitäen osanneet edes aavistella, lähteä kulkemaan kohti sellaista tietä, missä on niitä Jumalan seikkailuja, nähdä enemmän ja kokea enemmän taivaallista apua elämässämme. Olen nähnyt sen Raamatusta ja itse monta kertaa todennut, että ihminen kun on vähässä uskollinen, niin Jumala lähtee uskomaan lisää ja sain tuolla tulomatkallamme kuulla, että teilläkin on kenttä täällä Venäjän puolella kyllä laajentunut. Te olette useamman kerran käyneet myös tuolla vähän idässä päin enemmän. Haluaisitko, Kati, mainita myös näistä matkoista jotain?
Joo, minä olen henkilökohtaisesti ollut mukana Utmurtiassa, Muortvassa ja 3 kertaa Marimaassa. Ja ne on ollut erittäin mielenkiintoisia matkoja ja ne on olleet oikein todella evankeliumismatkoja. Olemme vienneet sinne aina täyden kuorman raamattuja ja uusia testamentteja ja kaikkia CD:itä ja kaikkia näitä hengellistä materiaalia, semmoisia pikkukirjasia ynnä muita. Ja niitä olemme ihan jakaneet siellä eri kylillä ihmisille kädestä käteen ja olemme kertoneet heille samalla siinä ihan Jeesuksesta ja kertoneet heille, miten ihminen voi tulla uskoon, miten ihmisen elämä muuttuu. Ja suureksi riemuksemme me olemme saaneet rukoilla monien puolesta, jotka ovat antaneet sillä tavalla elämänsä Jeesukselle. Mikä sulla olisi tänä päivänä semmoinen päällimmäinen asia, että niin kuin Jumalan maailmoista, mistä Herra on ehkä sulle puhunut, tai koet sen niin akuutiksi asiaksi tai rukousaiheeksi hengellisessä kentässä? No se, että Jumala antaisi semmoisen hengellisen herätyksen, kun nyt tiedämme Raamatusta, nyt on lopuaika, ja että ihmiset kääntyisivät Jumalan puoleen ja etsisivät häntä pelastajana. Kun Jumala loi ihmisen, niin Raamatussa sanotaan, että Jumala pani iankaikkisuuden heidän sydämeensä, ja se jokaisella ihmisellä on tämä kaipaus Jumalasta, ja me tiedämme sen, että mikä on kunnia, maine ja tavara, ja tämä ei saa ihmistä onnelliseksi. Vain se, että kun ihminen tulee Jeesuksen luo ja saa synnit anteeksi ja saa iankaikkisen elämän toivon, niin se saa niin kuin ihmisen onnelliseksi. Kun Jumala on saanut kutsua sinut ja sinusta on tullut Jumalan lapsi, se myös haastaa sinua. Se haastaa sinua lähtemään liikkeelle. Jumala on antanut jokaiselle meille paljon. Toisille hän on antanut kädet, joilla me voimme palvella. Toisille hän on ehkä enemmän uskonut sanoja, joilla voimme lohduttaa ja nostaa ja puhua totuutta niin, että valheet väistyvät. Ehkä hän on antanut sinulle kyvyn auttaa, avustaa, antaa omastasi. Haluan haastaa sinua mukaan. Haluan haastaa sinua vielä nousemaan. Nyt rajat ovat auki. Ehkä sinua juuri tarvitaan. Kiitos Jeesus. Kiitos suuri ja väkevä Jumala. Kiitos, että rakastat meitä. Kiitos, että menit ristin puulla ja kuolit meidän puolesta. Ja ylös nousit 3. päivällä, että meillä olisi elämä. Kiitos suuri ja väkevä Jumala. Sinä olet elävä Jumala. Sinä haluat pelastaa jokaista, joka kääntyy sinun puolehesi. Sinä kuulit jokaisen ihmisen puolesta. Ja me rukoillaan Karjalan puolesta ja joka henkilön puolesta ja Suomen puolesta. Herra, pelasta ihmisiä. Vedä oma puoleen, omalla rakkaudella, kosketa jokaista, Herra, ja että he saisivat vapauden kaikista orjun kaaleista, että he saisivat uuden elämän, että he saisivat astua pimeydestä valkeuteen. Sinä olet valkeus. Kiitos Jumala. Oi, kosketa, Herra, valta sydämiä ja pelasta ihmisiä. Kiitos Jumala, että sinulla on hyvä mieli jokaista meitä kohtaan siunaamalla. Siunaa Karjalaa, Venäjää, Suomen maata. Siunaa ja pelasta. Kiitos Jumala. Suuri ja väkevä. Aamen.